Moikka! Mä olen Katja ja tänään me kokeillaan, mitä tapahtuu kananmunalle, kun se laitetaan etikkaan. Tähän me tarvitaan etikkaa, lasi ja kananmuna. Aseta kananmuna varovasti lasin pohjalle, niin ettei se mene rikki. Kaada kananmunan päälle etikkaa niin paljon, että koko kananmuna peittyy. Jos kananmuna kelluu, voit laittaa sen päälle kevyen painon. Peitä astia kannella tai foliolla. Muista, että etikka haisee vähän pahalta, joten lasi kannattaa jättää turvalliseen paikkaan, niin ettei se ainakaan pääse kaatumaan. Nyt voit jättää kananmunan etikkaan odottelemaan 3 päiväksi. Voit käydä välillä katselemassa, huomaatko kananmunassa tapahtuneen muutoksia. Nyt voit pysäyttää videon ja jatkaa sen katselemista 3 päivän päästä, niin et pilaa yllätystä. Nyt on kulunut 3 päivää ja kananmunasi pitäisi olla valmis, eli täysin kuoreton. Jos kananmunassa kuitenkin on vielä hieman kuorta, voit jättää sen päiväksi tai pariksi etikkaan vielä odottamaan. Nyt näet, miltä kananmuna oikein näyttää ilman kuorta. Sitä pitää kasassa 2 melko vahvaa kalvoa. Kananmunan keskellä on keltuainen. Keltuaisen ympärillä on valkuainen, joka suojaa keltuaista muun muassa bakteereilta. Uusi yksilö ei oikeastaan synny keltuaisesta suoraan, niin kuin ehkä joskus luullaan, vaan se syntyy keltuaisen pinnalla olevasta alkiosta, silloin kuin kanan munasolu, eli kananmuna, on hedelmöittynyt. Uusi yksilö käyttää sitten keltuaista ravintonaan. Kaikki kananmunat eivät kuitenkaan kehity uusiksi yksilöiksi, sillä kana munii ihan ilman kukkoakin. Miksi kananmunan kuori sitten katosi? Kananmunan kuori on kalsiumia, ja etikka puolestaan sisältää etikkahappoa, joka syövyttää kalsiumin pois. Onneksi kananmunia ei sentään säilytetä etikassa. On kuitenkin olemassa eläimiä, joiden kuori koostuu kalsiumista. Tällaisia ovat muun muassa simpukat. Jos vesistöt muuttuvat ihmisen päästöjen ja saasteiden seurauksena happamiksi, alkaa simpukoiden kuoret liuota veteen ihan samalla tavalla kuin kananmunan kuori tuonne etikkaan. Voit myös miettiä, mitä hampaillesi tapahtuu, jos juot paljon sitruuna- ja hiilihappoa sisältäviä limsoja.